vastaan. Ensimmäinen hyökkäys menossa. Sami Kapanen syöttää ja Jari Laukkanen vie HIFK:in 1-0 johtoon, kun 19 sekuntia on pelattu. Runsas minuutti myöhemmin Esa Tikkanen katkaisee ja laukoo täysillä kauden toisen SM-liigamaalinsa. Juha Hautamaa kavensi 2-1, mutta erän lopulla IFK on pelatessa kahden miehen ylivoimalla, mutta Portelainen tekee erän päätösnumeroiksi 3-1. Sama tahti jatkuu toisessa erässä. Tässä ammattimiesten taidon näyte. Alivoimalla Tikkanen ja Ruuttu pääsevät kahdestaan yhtä vastaan. Ruuttu vie Tikkasen syötöstä HIFK:in 4-1 johtoon. Mika Kortelainen tekee ottelun toisen maalinsa toisen erän 5. minuutilla. Kaatuessaankin hän pystyy sijoittamaan ohi Jukka Tammin. Ilveksen Janne Seva iskee Sakari Lindforsin hukkaamman kiekon maaliin, mutta siihen loppuu tamperelaisten nousu. Niklas Hede tekee Veli-Pekka Kautosen ja Jari Laukkasen syötöstä 6-2 IFK:n ylivoimakuvion päätteeksi. Kolmannessa erässä Kim Ahlroos tekee 1 ja Simo Saarinen 2 maalia. Tässä loppunumeroiksi 9-2. Sami Kapanen nousee joukkueensa pistehaiksi 4 maalisyötöllä. 5-7.